Vielä enemmän pitää huolehtia, että me tämän kriisinkin aikana ja sen jälkeen investoidaan osaamiseen. Vaurautta ei voi taikoa, edes keskuspankki. Tänään puhutaan valtion budjetista ja siitä, mihin valtion rahaa käytetään nyt tämän koronakriisin edetessä ja erityisesti sitten, kun aletaan palautua tästä kriisistä. Meillä on vieraana Kai Mykkänen, kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Kiitos, kiitos ja Mari Holopainen, vihreiden kansanedustaja. Kiitos paljon. Ja juontamassa Levi ja Rami tuttuun tapaan. Moro, moro. Lähdetään liikkeelle tuosta lisätalousarviosta, joka on nyt hallitukselle tullut. Niin Mari, mitä se sisältää? No, tässä on erityisesti kyse nyt koronakriisin myötä tuesta yrityksille ja ihmisille, että me selvitään tästä tilanteesta ja Toki niin kuin toimialat äh, on joutunut ottamaan aikamoista hittiä, erityisesti esimerkiksi ravintola- ja matkailuala, mutta toki kovin moni muukin palveluliiketoiminta ja tässä äh, nyt noin melkein 2 miljardia euroa ohjataan lisärahoitusta yrityksille ja, ja kokonaisuudessa noin neljä miljardia panostuksia yhteensä. Toki sitten myös tuetaan esimerkiksi suojavarusteiden hankkimista, mikä on hyvinkin ajankohtaista, niin kuin moni on varmasti – Lehdistöstä huomannut. Okay. Se, mikä saattaa myös kiinnostaa ihmisiä, että, että kuinka paljon tämä lisätalousarvio tai nämä lisätalousarviot nyt sitten kasvattaa valtion budjettia? No nyt arvioiden mukaan että tämä alijäämä olisi yli 12 miljardia euroa tälle vuodelle. että Osa siitä on toki sellaista niin kuin jo aiemmin arvioitua menoa, mutta sitten nyt kun myöskin valtion verotulot tulevat pienenemään, niin toki sitten myös siellä tulopuolella on vähemmän rahoitusta ja joudutaan sitten ottamaan lisää lainaa. Okei. Mitäs Kai, miltä tämä miltä lisätalousarvio näyttää nyt sitten opposition näkökulmasta? Joo. No mit, mittaluokassahan sinänsä tässä lisätalousarviossa nyt leimataan niin kuin lähes 10 miljardin lisävelkaantuminen ja siitä noin puolet itse asiassa on, on näitä menolisäyksiä 4, Kolme miljardia taitaa olla menolisäyksiä, joita kirjataan, joista, joista suurin osa tulee ikään kuin automaattisista, että menot kasvaa ja, ja näin poispäin sitten toisaalta verotulojen supistumista lähes 5 miljardia. Se, mikä meillä oli pettymys sinänsä tästä, että se itse asiassa tähän konkurssien välttämiseen tullut yhtään niin kuin uutta konseptia, että Business Finlandin laitettiin vielä parista miljoonaa lisää rahaa kuin niille edellisessä lisätalousarviossa, siis joka on vain kuukausi sitten käsitelty, että tässä varmaan monella menee näin niin kuin mielikuvallisesti sekaisin, mutta tässä on niin nopeasti näitä tehty, mutta silloinhan nämä niin kuin nostettiin pystyyn nämä uudet tukivälineet, joita nyt on jonkin verran yritykset saanut niitä tukia itselleen ja on pystyneet välttämään konkursseja, mutta se ongelma siellä on ollut että nämä käsittelijät ei ole ehtinyt käsitellä niitä, eikä niinkään se, että sieltä olisi rahat loppu. Ihan hyvä, että sinne nyt laitetaan lisää rahaa, mutta se, mitä me oltaisiin toivottu, olisi ollut esimerkiksi tämmöiset suoraviivaiset, nopeasti käteistä kassaan tuovat niin kuin alkuvuoden alvitilitysten palauttaminen yrityksille näillä kriisialoilla, niin kuin Ruotsissa on tehty. Haluatko vielä äämm... itse asiassa avaa tarkemmin sitä, että, että miten, miten, tämä nyt käytännössä toimii ja varsinkin kun Sanotaan, että niille, niille mm. kuulijoille, jotka ää, ei ole itse yrittäjiä, niin, niin mitä, mitä tämä siis tarkoittaisi? No siis nykytilanteessahan siis tämä hallituksen valitsema ikään kuin ha hakemis, hakemiseen perustuva akuutti tuki tarkoittaa sitä, että jos sä vähän isompi yritys, yli viiden hengen yritys, niin silloin ennen kaikkea niin kuin Business Finlandin luukulle, jonne pitää tehdä suunnitelma jostain kehittämishankkeesta ja sitten sen perusteella voi saada saada rahaa vaikkapa 50 tonnia tai 100 tonnia ää, tämmöinen yritys. Ja sitten ihan mikroyritykset, niin tosiaan ely kautta tai sitten nyt kunnat rupeaa tästä viikosta lähtien jakamaan semmoisia niin sanottuja se tonnisia. Varmaan nyt lähes kättelyn perusteella, jos on, on rehellinen yrittäjä. Se on hy hyvä, että vältetään näitä konkursseja, mutta nämä perustuu hakemuksiin ja aika moni yritys valitettavasti törmää siellä Business Finlandissa, jos on maksuhäiriömerkintä, niin ei välttämättä saa sitä tukea tai byrokratia on niin hitaampi kuin mitä oma kassa, että joutuu pulaan ja vaikeuksia jo ja Sen takia me ollaan siis niin kuin ajettu esimerkiksi Ruotsin tapasta, että kun palveluyrittäjät maksaa alveja tietysti pitkin matkaa ennakoina, niin ne alkuvuoden alvit voitaisiin palauttaa kassaan kriisialoilla ja vieläpä niin, että niillä alueilla, niin vaikka paravintolatoiminta tämmöiset, niin ne voitaisiin pysyvästi antaa anteeksi, jossa siis juridisesti lailla on estetty se toiminta tällä hetkellä. Ja se olisi niin kuin suoraviivainen tapa nopeasti saada sitä, sitä rahaa sinne kassaan. Mikä, mikä olisi tämän kustannus taas valtiolle? Eli ikään kuin, että kuinka, kuinka paljon yrittäjät tässä voittaisi, mutta samanaikaisesti – kuinka paljon valtio tässä ikään kuin sitten taas häviäisi? Joo, no puhutaan varmaan miljardiluokan kysymykset, että talvia Suomessa maksetaan yhteensä noin 25 miljardia vuodessa, että jos siitä nyt palautettaisiin muutama miljardi kriisialoille, mutta koko ajan tässä on vastapainona se, että jos nämä yritykset menee konkurssiin, niin silloin ne ei maksa työnantajamaksuja eikä veroja loppuvuonna ollenkaan, mutta jos me saadaan pidettyä osa niistä tai isompi osa hengissä, niin se on niin akuutti kriisihoito. Ja siis siitä tullaan sitten siihen, että varmaan me ollaan aika yhtä mieltä tällä hetkellä eduskunnassa hallitus hallitusoppostiorajan yli siitä, siitä asiasta, että tässä akuutissa kriisihoidossa, kun nyt meillä on se mahdollisuus, että valtio saa kyllä halvalla lainaa halvalla korolla, niin toisin kuin heksluvulla luvulla jolloin sitä ei kerta kaikkea saanut, Et ei, voitu valita, että no velkaannut taas vähän enemmän ja pelastetaan yrityksiä, kun ei, ei valtiolle, ei kukaan antanut rahaa eikä meidän oma keskuspankki pystynyt tukemaan hyvä, kun saatiin pidettyä markalla edes joku arvo, jouduttiin devalvoimaan, mutta nyt kun onneksi tämmöistä painaa ei ole, vaan rahaa kyllä saadaan valtiolle, niin kyllä tähän akuuttiin kriisiin kannattaa valtion ikään kuin toimii tässä niin kuin pehmentäjänä ja, ja koittaa välttää niitä inhimillisiä velkavankeuskatastrofeja konkurssien kautta tai yhtä lailla niin kuin työttömien ahdinkoa koittaa välttää sillä, että yritykset pystyisivät pitämään työsuhteista kiinni. Mutta samaan aikaan se iso kysymys ja mikä liittyy nyt tähän viime viikon kehys, kehyspäätöksiin, jossa hallitus myös katsoi ikään kuin tuleviin vuosiin, oli että kun ollaan nyt ihan uudessa tilanteessa, yhtäkkiä tosiaan niin kuin jouduttiin kirjaamaan niin kuin 10 miljardia sellaista velanottoa, jota ei vielä kaksi kuukautta sitten kukaan kuvitellut tapahtuvaksi ja todellisuudessa jo nyt tiedetään, että todennäköisesti se koko vuoden lisävelkaantuminen on 20, jos hyvin käy, alkaa kolmosella, jos huonosti käy. Niin tässä tilanteessa se, että siellä edelleen kuitenkin lisärahoilla niin kuin sidottiin hallitus siihen, että me ollaan niin kuin hoitajamitotus toteuttamassa, siihen oikeastaan laitettiin 400 miljoonaa tulevien vuosien kehyksiin lisärahaa. Oppivelvollisuus todettiin, että se on tässäkin tilanteessa tehokkain tapa josta me ollaan eri mieltä kyllä, niin siihen sidottiin lisärahaa. Tämä oli musta vähän erikoinen juttu, koska nyt kun menee tavallaan ihan selvästi pohja hallitusohjelmalta ja täytyisi katsoa uudelleen, että mitkä on nyt ne oikeasti tärkeät asiat, joilla lähivuosina saataisiin hyvinvointi pelastettua. Sen sijaan, että yritetään parantaa samaan aikaan tulonsiirtoja ja palveluiden tasoa, niin nyt pitäisi katsoa prioriteetit tässä kohtaa uudelleen ja se, se oli ehkä vähän yllättävää siinä, että hallitus ei malttanut olla sitomatta niitä tulevien vuosien menoja ja tässä mä oon vähän huolissaan myös esimerkiksi vihreiden ja muutaman munkin puolueen kannalta, koska siinä nyt ehkä tämmöiset niin Demarien lippulaivahankkeet sai, sai niin kuin nurkkauksensa sinne, sinne kehysriiheen ihan ovelasti ja nyt sitten kun siellä kakkoskorissa, joka oli tarkoitus rahoittaa omaisuusmyönneistä, niin valtiovarainministeri Kulmuni jo sanoi, että se, se, pitäisi oikeastaan unohtaa, että ei sitä enää ole olemassa. Ja siellä oli nimenomaan niin kuin luonnonsuojelun määrärahat ja myöskin monia niin kuin investointeja raiteisiinkin ja näin poispäin, niin, niin nyt ne on niin kuin ihan ilmassa, että musta tässä, älkää päästäkö hankkeita ohi ennen kuin, ennen kuin tuota, muiden puolueiden hankkeet on myöskin sitten viivalla, mutta budjettiriihestä tähän varmaan palataan, mutta et se oli ehkä tässä vähän sellainen yllätys, että tässä sidottiin myös näitä tulevien vuosien hankkeita, vaikka vaikka nyt kannattaisi ehkä hoitaa ihan tätä akuutti kriisiä, kun pöly vähän halvenee, niin katsoa sitten pidemmälle. Nyt tuli Kailta pitkä puheenvuoro, annetaan vastaavasti pitkä puheenvuoro Marille. Kiitos. Luonnonsuojeluun on lisätty rahoitusta jo tällä hallituskaudella, eli siellä on lähtenyt hankkeita liikkeelle esimerkiksi soiden suojeluun liittyen – että on pystytty niitä toteuttamaan. No sitten tietysti tämä oppivelvollisuushan on yksi semmoinen iso kysymys, mutta itse uskon, että se on järkevä uudistus ihan jo sen takia, että siinä ikään kuin tuodaan esiin, että, että koulutus on voimavara, jota yhteiskunta tarvitsee, ei pelkästään ihmiset ja samalla kun on nostettu nuorten koulutusaste tavoitetta tässä hallitusohjelmassa, niin on ihan luontevaa, että myös toisen asteen koulutus kaikille tarjotaan tai edellytetään kaikilta, vaikka toki niin kuin kyse on rajatusta määrästä ihmisiä. Et sinänsä niin kuin hyviä hankkeita on liikkeellä, mutta on totta, että täytyy huolehtia siitä, että myös sellaiset hankkeet, jotka on ollut tässä investointikakkoskorissa, niin lähtevät riittävällä tavalla liikkeelle, että se on selvä. Ja toki myös vihreät näkee sen, että sosiaali- ja terveysalan työntekijöillä on riittävät resurssit esimerkiksi ikäihmisten hoitoon tärkeänä tavoitteena, että sinänsä ei ole niin kuin vain demareiden tavoitteita tai vain jonkun puolueen tavoitteita, vaikka toki puolueella on painopisteeroja, mutta että nähdään myös tärkeänä se, että on, on riittävät resurssit ikäihmisten hoivassa ja hoitajamitotuksessa mikä tavallaan, se varmaan kaikista kiinnostavia asia nyt tässä on, että kun nyt sitten peilaten siihen teidän ikään kuin hallitusohjelma, joka on tehty ennen tätä, kun tiedettiin koronakriisistä, ja sitten nyt tämän koronakriisin seurauksena, kun tiedetään, että meillä ei tulevina vuosina tämä rahoituspohja tule olemaan yhtä hyvä, että on arvioitu, että BKT voi laskea vähintään viisi, mutta jopa kymmenen pinnaa vuositasolla, niin mitkä tavallaan sitten on semmoisia kohteita, mitä te olette alun perin niin kuin ajatellut rahoittavainen, mutta nyt joudutaan sitten mahdollisesti niin kuin tinkimään tämän muuttuneen taloustilanteen seurauksena. Tämä on varmasti kaikista mielenkiintoisin kysymys. Mm. Niin, sehän on iso kysymys. Toisaalta sitten kun valtiovarainministeriä haastateltiin, tässä muutama päivä sitten hän totesi, että meillä ei ole välttämättä uutta Nokiaa, mutta itse ajattelisin, että kyllä meillä voi olla uusia Nokioita. Meillä on ihan lupaava kasvuyritys kenttä Suomessa olemassa ja täytyy huolehtia, että myöskään sieltä ei niitä kasvun edellytyksiä leikata pois. Ja sinänsä en ajattele, että nyt olisi hallitusohjelman perusteet tai arvot millään tavalla muuttunut. Totta kai on selvää, että sellaisiin työllisyystavoitteisiin ei päästä kuin mitä silloin asetettiin. Ja, ja se, sehän muuttaa Me esimerkiksi nyt niitä kohteita, joihin tarvii rahoitusta ohjata. Se on selvää. Ja pitää vahvistaa yritysten toimeentulo tämän kriisin yli. On, on, isoja haasteita, sitä ei varmasti kukaan kiellä, mutta hallitusohjelmasta on, on lähetty liikkeelle siitä, että niin ympäristön, elinkeinojen kuin ihmisten kannalta tehdään kestäviä päätöksiä ja myöskin sitten reilu muutos tämän kriisin jälkeen on ihan yhtä ajankohtainen ja ilmastonmuutoksen torjuminen, jos ei nyt enempää, enempää jopa voisi sanoa niin, koska nyt on maailma näyttänyt, että tarvittaisiin voidaan tehdä nopeitakin päätöksiä elämän suojelemiseksi, niin nyt tällaista kollektiivista toimintaa tarvittaisiin myös sitten koronakriisin jälkeen ilmastotavoitteiden saavuttamiseksi. Ja sitten taas varsinaisiin leikkauslistoihin, niin kuin tässä todettiin, niin ei varmaan kukaan halua niin, että hoidettaisiin samoin tavoin kuin 90-luvun lama nyt tätä kriisiä. Ja ollaan toki erilaisessa tilanteessa ja niin kuin maana ollaan kiinteästi EU, EUn päätöksenteko ja rahapolitiikkaan yhteydessä ja sidottuinakin. Toki sitten tässä on, niin kuin, tämä kriisi on näyttänyt sen, että, että kansallinen päätöksenteko on aika vahva terveydenhuollon alalla, joka on myös vaikeuttanut tämän kriisin ratkaisuja osittain, koska ei pystytä ainakaan riittävästi koordinoituun päätöksentekoon, mutta ei varmaan kukaan halua tässä tilanteessa hoitaa samalla tavalla tätä kriisiä kuin lamaa, että lähdettäisiin nyt miettimään ensisijaisesti niitä leikkauslistoja, että Suomihan ei ole EU-maihin vertaillen niin mitenkään erityisen velkaantunut maa, vaikka totta kai nyt sitten niin kuin semmoiselle järkevälle taloudenpidolle on aina, aina tarvetta. Niin se on mielenkiintoista ehkä kaksi asiaa tässä, että että tosiaan nythän tässä on selvästi ja aika laajassa osassa yhteiskuntaa ja me kaikki varmaan se jaetaan ehkä semmoisen sukupolvikokemuksena, että me jotka 90-luvulla oltiin koululaisia, niin mitä nyt eduskunnassakin puhuu muiden esimerkiksi ryhmäjohtajakollegoiden kanssa, jotka suunnilleen kaikki ollaan samaa ikäluokkaa, ehkä ne on vielä vähän kokeneempaa kaartia, mutta kuitenkin niin, niin fiilis on tavallaan just se, että nyt kun on mahdollisuus välttää 90-luvun akuutit säästöt, niin se halutaan tehdä. Ja itse vähän kannan huolta siitä, että, että Pitäisikö meidän esittää itsellemme nyt myös kysymyksiä, että onko tässä riski, että me mennään niin kuin toiseen ääripäähän, että me tavallaan meidän sukupolvikokemus nyt tässä tilanteessa on se, että no eipä sillä velalla olekaan mitään väliä, että, että otetaan vaan 50 miljardia lähivuosina lisää velkaa, mikä on siis ihan realistinen lisäys, joka on kuitenkin jo sitten 20 prosenttiyksikköä Suomen bruttokastuotteesta ja Suomen velkasuhde nousee itse asiassa silloin sinne niin kuin Tuota, kriisimaiden Ranskan, Ranskan tasolle ja Ranska Italian välille. Ja tavallaan tarkoitan sitä, että onko tässä sellainen riski, että me itse asiassa, jos mennään toiseen ääripäähän, niin ladataankin sellainen Kreikan velkakriisin tyyppinen skenaario niin 2030-luvun päättäjille ja suomalaisille, joka sitten niin nähtiin, niin johtaa sit tietysti hyvin niin rujoon Siinä pisteessähän sehän niin pitkään toimii, kun sit sijoittajat kansainvälisesti katsoo, että hitsi, että Saksa ei ehkä pärjääkään tuon velkaisen Euroopan kanssa ja sitten laitetaan stoppi niin kun lisävelan saannille ja si sittenhän onkin pakko jarruttaa, jarruttaa ja, ja siltähän meidän tietysti, jotta elettäisiin oikeudenmukaisesti ihmisten ja ennen kaikkea ihmisten kannalta, niin, niin tota, pitäisi itse osata niin katsoa viisaasti samalla niin välttää, että sakuutiskriisihoidossa ikään kuin sellainen, että me tuhotaan meidän tulevaisuutta ajamalla ihmiset niin pahan ahdinkoon osa siis velkakriisissä, esimerkiksi konkursseissa ja, ja syrjäytymisen kautta, että, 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 että sit se lasku on paljon suurempi pitkään inhimillisesti, myö, myös taloudellisesti, mutta samalla myös se, että, että me ei voida sokeasti mennä niin kuin pitkäksi aikaa sinne toiseen laitaan ja todeta, että ei täällä velaluokkaa enää mitään väliä, koska kyllä se sitten loppujen lopuksi siis kuitenkaan vaurautta ei voi taikoa edes keskuspankki, että sitten sit siinä tulee niin kuin jossain vaiheessa luottamuspula ja, ja joko rahan romahtaa tai sitten kerta kaikkiaan uutta lainaa ei kansainvälisesti saada ja, ja, ja sitten sit se on niin kuin kymmenen vuoden päästä yksi skenaario, mutta mä toivon, että nyt, nyt tota, öö, öö, meillä valtiosihteeri Martti Hetemään johtama työryhmä ja myöskin tämä, tämä tota, mm, professori Vesa Vihriälä johtama työryhmä, jotka on nimitetty miettimään tätä exit-strategiaa, niin, niin, katsoo niin kuin rehellisesti näitä skenaarioita, että tämä julkinen keskustelu myös niin kuin jäsentyisi tästä jo lähikuukausina, koska mä luulen, että siinä vaiheessa, kun hallitus sitten elokuun budjettiriiheen menee, niin teillä täytyy olla niin kuin se pidemmän aikavälin puoli. Mä ehkä vielä sanon tähän sen, että se toinen, sanotaan nyt tämmöinen myönteisempi, tämä oli vähän tämmöinen, tämmöinen tota pessimistinen kysymys tämä äskeinen, <laughs> pessimistisrealistinen, mutta myönteisempi puoli, mihin Mari vähän viittasikin, että varmaan tästä myös opitaan tästä kriisistä ää, niin kuin asioita. ja Sekin on ihan totta musta, että tämä antaa myös sen osviitan, että kun on oikeasti pakko, niin kyllä länsimainen liberaalidemokratiakin pystyy aika rajuihin toimimaan. Tuolla ne poliisit vaan seisoo tuolla hyvinkään ja riihimään välillä tälläkin hetkellä, eikä päästä asiattomia lävitse ja koulut on suljettu ja asiointia rajoitetaan, vapautta on jouduttu rajoittamaan voimakkaasti, hyvinkin nopeasti, niin, niin kyllä se minustakin tarkoittaa myös sitä, että jos me oltaisiin rationaalisia olentoja, niin me katsottaisiin myös niitä 15 vuoden päässä olevia uhkia, jotka liittyy hyvin vahvasti niin kuin vaikkapa ilmastopakolaisuuteen ja inhimillisiinkin tragedioihin liittyen ilmastonmuutoksen riskeihin ja pitäisi pystyä tekemään niin kuin järkeviä kustannustehokkaita toimia, mutta paljon jämerämpiä toimia kuin tähän asti on saatu ikään kuin myöskin esimerkiksi ympäristö- ja ilmastopolitiikassa. Toivottavasti tämä antaa myös semmoisen uskon siihen, että päätökset, joilla voidaan vaikuttaa, mutta se pitää tehdä niin kuin järkevin keino. Ja sitten toisaalta niin kyllä mä sanoisin, että tämä toivottavasti avaa silmiä myöskin tämmöisissä keskipitkäaikavälin jutuissa, että Kysymys on esimerkiksi osoitus jostain meidän järjestelmässä, että jos meillä nyt tulee 150 000 ihmistä lomautuksiin – täksi kesäksi, jotka on siis hetki sitten töissä olleita ihmisiä, ei mitenkään pitkälle syrjäytyneitä ja työkyvyttömiä, – niin jos me ei heistä edes joka kymmenettä pystytä niin kuin motivoimaan ja palkitsemaan niin, että he ohjautuisivat esimerkiksi meidän – puutarhaviljelmille ja muualle, missä on tällä hetkellä niin kuin valtavaa työvoimaa kun ne ei ulkomaista työvoimaa normaalilla tavalla saada, niin, niin, kyllä se kertoo jostain niin kuin jäykkyyksistä. Ja muun muassa sen takia, että työttömyysturva on sellainen, että jos sä meet koko aika työhön, niin sen on Ja, ja, ja meidän pitäisi Tämä toivottavasti avaisi meidän silmät siihen, että, että sosiaaliturvauudistuksesta tulisi oikeasti niin kuin reipas ja, ja, ja tuulettava. Että sellainenhan on, on sellainen on semmoinen parlamentaarinen komiteakin tuolla liikkeellä ja, ja meiltäkin Juhana on siinä jäsenenä, mutta mun, mun pessimismi on ollut hyvin suurta sen suhteen, että siitä mitään tulisi. Mutta, toivottavasti tässä tulisi semmoinen herätys, että hei, että ei tämä nyt voi olla, eikä meillä voi olla niin kuin pienenevän työvoiman maana koska se itse asiassa, mitä täytyy sanoa tuohon Nokia-juttuun, että kyllä meiltä toivottavasti tulee niin kuin viisi superselliä tässä lähivuosina uusia ja siinähän jo melkein Nokia verran liikevaihtoa onkin ja tuottoa, mutta Nokia ei, eikä viisi superselliäkään, niin ei meitä siltä pelasta, että toisin kuin 20 vuotta sitten, niin nyt meidän työikäinen väestö niin kuin pienenee joka vuosi. Siis meillä pieneni tuhannen ihmisellä työikäisten absoluuttinen määrä Suomessa nyt viimeisen kymmenen vuoden aikana, niin tulee tapahtua tälläkin vuosikymmenellä, eikä auta edes nopea lastenteko, koska nehän on vasta sitten parinkymmenen vuoden päästä rivissä. Ja, ja, samaan aikaan meillä sitten väestö ei pienene, vaan, vaan eläkkeellä olevien määrä nopeasti kasvaa. Ja tässä kohtaa meillä niin kuin, vaikka tulisi loistavia Nokioita niin kuin, ja niitä tarvitaan, niin meillä tämä, tämä niin kuin työllisyyteen liittyvä haaste on paljon rajumpi kuin mitä se, se oli oli silloin 20 vuotta sitten, ja meidän sen takia ei ole varaa niin kuin julkisten menojen sellaiseen kasvuvauhtiin kestävästi, jos ei sitä anneta niin kuin kiihtyvän velkaantumisen tielle mennä, mikä on, on niin kuin riski. Se, se, se tavallaan täytyy aina muistaa tässä, että se ei ole niin kuin valinta siitä, että uskotaanko me innovaatioihin ja että sieltä tulee sitten niitä nokioita, kun panostetaan riittävästi koulutukseen ja tutkimukseen, vaan se on ihan tämmöinen niin kuin väestömäärään eri ikäluokkien kokoihin liittyvä kysymys, joka meillä on nyt tällä vuosikymmenellä niin kuin katsottava niin kuin vakavasti. Joo, kyllä. Toki sitten on, on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että meillä on ruokahuolto myös tämän kriisin aikana toimiva mutta joka tapauksessa niin näkisin, että yhtä lailla ja ehkä vielä enemmän pitää huolehtia, että me tämän kriisinkin aikana ja sen jälkeen investoida osaamiseen, koska jos meillä ei ole niitä viittä supersellia tai, tai muuta tai viittä sataa toimivaa kasvuyritystä, niin sitä vaikeimmassa tilanteessa me ollaan ja, ja niin kuin yhtä lailla, kun mietitään, että miten saadaan nyt sitten maanviljelyn ö, kausityövoima ratkaistua, niin pitää miettiä, että miten me saadaan niiden kasvuyritysten edellytykset mm. säilytettyä. Siitä huolimatta, että väestö toki ikääntyy ja, ja se tuottaa omia, omia haasteita sitten valtiontaloudelle. Ja, ja se on ollut toki pitkään tiedossa, että väestörakenne on, on haastava ja siihen on erilaisia ö, keinoja esitetty, joista nyt sitten varmasti niin kun, ö, työperäinen maahanmuutto on yksi yksi iso osa ratkaisua, joka toki kaikki tällainen liikkuvuus on nyt sitten koronakriisin myötä jäissä, mutta näihin kaikkiin ratkaisuihin ehdottomasti on palattava sitten, kun tästä kriisistä päästään eroon. Ja tämä on nyt mielenkiintoinen tilanne siinäkin mielessä, että nyt pohditaan, että mikä se terveydellinen ratkaisu on koronaan eri maissa ja eri maat on erilaisia strategioita tuonut esiin. Esimerkiksi Norja ilmoittanut pysäyttävänsä epidemia ja sen jälkeen sitten saamansa näitä tartuntaketjuja haltuun. Ja Saksahan on vähän samantyyppisellä ulostulolla – tullut esiin ja, ja myöskin suositellut maskeja ihmisille, kuten myöskin nyt tänään THL ilmoitti, että kaikille suositellaan julkisesti liikkuessa kasvomaskeja, vaikka ne olisikin sitten tällaisia kankaisia. Että tässä täytyy jotenkin sinnitellä nyt siihen asti, kun rokote saadaan ja ostaa aikaa. Lääkitys ja koronan hoito kuitenkin kehittyvät myös, ja, ja, ja siinä mielessä se voi olla ihan, ihan fiksu, että niin kuin Suomi onkin tehnyt, että meillä on ollut kohtuullisen toimivia rajoituksia ihmisten liikkuvuudelle. Koulut on ollut kiinni ja ravintolat on suljettu ja niin edelleen. Eli tämä on niin kuin, tavallaan Suomen, kun katsoo nyt tarttuvuustilastoja, niin me ollaan pärjätty Ihan, ihan hyvin, voi sanoa, pohjoismaisessa vertailussa esimerkiksi. Ja, ja tota, Ruotsi on valinnut vähän erityyppisen lähestymistavan ainakin nyt tähän asti. Toki sielläkin on ruotsalaiset tutkijat, Sanko-joukon ovat ottaneet kantaa jo silloin viikko pari sitten Ruotsin terveysviranomaisten näkemykseen tämän kriisin ratkaisussa ja, ja olleet siitä eri mieltä. Samoinhan kävi Iso-Britanniassa, että siellä paristaa tutkijaa otti kantaa hallituksen koronastrategiaan ja hallitus muutti strategiaa. Ja, ja siinä mielessä on, on myös erittäin rahanarvoinen kysymys, että millä tavoin tämä terveydellinen kriisi pystytään ratkaisemaan. Et jos se kestää pitkään, niin tulee olemaan kallista, tulee olemaan enemmän konkursseja ja, ja, enemmän sitten toki myös pitkällä aikavälillä pahoinvointia, ainakin pitkällä aikavälillä. Toki on nyt moni perhe ja moni lapsi, joka on vaikeassa asemassa ja, ja kaipaisi esimerkiksi koulun tuomaa turvaa, niin, niin, on, on vaikeassa tilanteessa, mutta sitten koko talouden kannalta niin on, on, tosi kallista, jos, jos koronakriisi jatkuu pitkään ja tällaisia niin kuin, rajoituksia pidetään, pidetään hyvin pitkään voimassa. Suomen Pankkihan teki sellaisen arvion, että, että BKT laskisi vähän yli 5 prosenttia nyt tänä vuonna, jos, jos saataisiin nämä tartuntaketjut haltuun kohtuullisen pian – ja vähän yli 13 prosenttia, jos sitten taas tämä kriisi ja nämä rajoitukset jatkuu pidempään. Ja esimerkiksi se oli muistaakseni syyskuun loppuun mennessä, saataisi, tai et siihen mennessä olisi nämä rajoitukset jossain määrin purettu, mutta että niitä pidettäisiin tämmöisellä kohtuullisella volyymillä siihen asti voimassa, niin, niin tota, huomattavasti kalliimpi tie. Että kaikkihan toivoisi, että pääsisimme nyt sellaiseen tehokkaaseen ratkaisuun sekä terveyden että talouden kannalta. Niin, me nyt lähempänä sit sitä 5 vai 13 prosentin uraa? Mikä niin hallituksen käsitys on? No tämä on nyt asiantuntijoiden käsitys, että, että, että siihen varmasti hallituskin mm. joutuu turvautumaan, että mit, mitkä nämä arviot on ja nehän on varmasti sieltä viidestä mm. prosentista lähtien monetkin arviot, jankin. ei voi olla enemmän. Niin ja itse siis, siis myönteistähän tässä on se, että tämä on ehkä niin kuin lähtenyt asettumaan kuitenkin mm. nopeammin kuin mitä, mitä pelättiin silloin, kun kolme viikkoa sitten jouduttiin päättämään niin kuin Uudenmaan rajoitustoimista ja vähän sitä ennen näistä muista valmiuslain mukaisista toimista. Ja se on niin loisto juttu, että meillä on niin viimeisen viisi päivää nyt tässä pääsee sen jälkeisenä katsoen on, on niin kuin, tota, pysynyt, pysynyt tasaisena tai laskussa sairaaloissa olevien ja tehosalla olevien määrä. Nyt tullaan siihen vaikeeseen vaiheeseen ja sen takia tämä on myös vahvasti kyllä taloutta ja yrittäjyyttä tämä homma, että, että mulla on vähän semmoinen kutina, että tässä tavallaan kun me toivotaan, että tämä nyt loppuisi tällainen niin kuin vappuna näin, että sitten voidaan unohtaa koko korona ja Lähdetään tuota, bailaamaan ja töihin ja, ja muksut kouluun. Mutta näinhän tässä ei tule käymään, vaan se tulee ole tosi vaikea itse asiassa päätellä, että missä vaiheessa uskalletaan ottaa sitä riskiä. Nythän just parhaillaan hallitus sitä joutuu miettimään, että miten tämä uuden rajoituksen osalta tehdään jo nyt, seuraavan viikon osalta. Mutta et muutenkin, että kun on selvää, että eihän tämä kokonaan häviä tästä maapallosta eikä Suomesta myöskään ennen kuin on sitten tehokas rokotus. Ja sitten puhutaan jo muista vuosista kuin tästä. Ja nyt tavallaan se, että millä tahdituksella voidaan sitten normalisoida elämää, jotta just niin kuin Mari sanoi, niin tavallaan meillä syrjäytyminen ja, ja hyvinvointi ei romahda niin kuin turhan pitkään yhtään enempää kuin mitä on oikeasti välttämätöntä. Ja, ja Tässä niin kuin se, se on nyt tosi tärkeää, että meillä näyttää siltä, että kehitys kulkee niin kokeiluja erehdyksen kautta siihen, että me itse asiassa tarvitaan ihan erilainen määrä suojavälineitä tähän yhteiskuntaan kuin mitä me ollaan koskaan aiemmissa epidemioissa ajateltu. Ja sen takia tässä on nyt tullut näitä epäonnistumisia, että ei ole yksinkertaisesti varauduttu tämmöiseen epidemiaan, jossa ruvetaan jakamaan niinku tyyliin koululaisille suoja, hengityssuojaa, jotta ne voi palata kouluun, niin kuin Saksa nyt ilmoitti osana niiden eksittiä. Tai että vanhusten kotihoidossakin pitäisi olla hengityssuoja, mikä nyt tuntuu ihan itsestään selvältä, mutta vielä Kaksi kuukautta sitten tämä ei ollut niin planissa. Ja, ja Sen takia nyt täytyy niin kuin tosi nopeasti, tänään jouduin tuossa sanomaankin, että Uudenmaan rajoituksen purkamisenkin osalta, että meidän mielestä on uhkarohkeita purkaa yhtä rajoitusta ennen kuin on palautettu luottamus siihen, että meillä riittää laadukkaita suojavälineitä koko terveydenhuollon ketjussa. Ja sitten tämä pitää olla osa niin eksittiä, jossa esimerkiksi tämä kouluihin palaaminen, joka on itse asiassa niin kuin suurimmalle osalle suomalaisista paljon elintärkeämpi kysymys kuin mitä mitä joku Uudenmaan rajoitus, joka sinänsä on kova perusoikeuksien loukkaus, mutta mut se nyt ei jokaisen arkeen heilauta eikä, eikä koululaisten tulevaisuutta, niin, niin että miten se voidaan tehdä turvallisesti. Ja, ja tota, tämä tietysti on osa sit sitä, että miten ihmiset voisivat palata turvallisesti myös esimerkiksi ravintolapalveluiden tai vapaa-ajan palveluiden pariin. Se on tärkeää myöskin niin kuin syrjäytymismielessä ja, ja että suojavälineitä saata sinnekin, siis kaupalliseen myyntiin riittävästi Suomea hankittua, jotta tällaiset olisi mahdollisia harrastuskuviot ja muut. Että tämä on ihan ydin talouspolitiikkaa, koska vaikka me miten paljon näitä tukipaketteja tehdään, niin se, että, että alkaako tota kuntosalit tai, tai tietynlaiset ravintolapalvelut pyörii edes puolella teholla niin kuin toukokuun puolesta välistä vai vasta elokuussa, niin silloin on paljon suurempi vaikutus tässä tälle on, ja tällä meidän hyvinvoinnille. Tässä. Sen takia tämä on ihan, ihan talouspolitiikan ydintämistä tässä nyt Marekin puhuu. Mielestäni yksi, yksi, yksi juttu, mistä on kanssa mediassa keskusteltu, on se, että vaikka tämmöiset rajoitukset purettaisiin, niin se ei tarkoita sitä, että automaattisesti samantien ihmiset palaisivat siihen, siihen normaaliin. Mm. Mut, mennään vielä pikkasen takaisin sinne. Äh, rahan käyttöön ja nimenomaan valtion rahankäytön käytön priorisointiin. Miten sä Mari sanoisit, myös kaileset myöhemmin, mutta että miten sä sanoisit, että mikä tällä hetkellä on ä, hallituksen arvomaailma, jonka pohjalta sitten näitä päätöksiä tässä rahan käytössä tehdään? Hyvä, iso kysymys. Vihreillä ainakin ilmastotavoitteet ja koulutus on tärkeät prioriteetit ja niistä halutaan pitää kiinni ihan koronakriisistä riippumatta. Että varmasti sieltä lähtee niin arvot, halutaan uskoa osaamiseen, halutaan ratkaista ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuus turvata. Ja kyllä mä uskon, että hallitusohjelmaan ne arvot on neuvoteltu tavoitteet viiden puolueen kesken tehty kompromissi, joka on toimiva hallitusohjelma ja ihan kunnianhimoinen hallitusohjelma itse asiassa. Et, et siinä se, se on varmasti se paras ö, toimintamalli nyt tässäkin hetkessä, vaikka sitten toki oppositiosta sanotaan, että hallitusohjelma pitäisi tehdä uudestaan, mutta niin toki oppositiosta ö, varmasti sanotaan näin, koska sehän on juuri se lopputulos, jonka nämä puolueet ovat sitten tehneet ja oppositiopuolueet olisivat sitten tehneet varmasti jotain muita priorisointeja. Ö, mutta ehkä semmoinen kiinnostava keskustelu eduskunnassa käytiin hetki sitten työntekijöiden oikeuksista. Et se on varmasti myös tälle hallitukselle ja, ja tämän hallituksen eduskuntapuolueelle tärkeä tavoite, että me ei tingitä ihmisten oikeuksista eikä, eikä esimerkiksi ö, nyt sitten lähdetä myöskään romuttamaan työntekijöiden oikeuksia tässä kriisin tilanteessa, vaikka sitten moni varmasti. Ö, taas so oppositiosta näkisi tässäkin mahdollisuuden, että, että pitäisi, pitäisi, lähteä tinkimään työntekijöiden työehtosopimuksista tai muista. Miten mä tartun tuohon, kun nostit noin kaksi teemaa, ne oli just hyviä, eli ilmasto ja koulutus, ja niiden molempia niin ominaispiirre on se, että ne vaikuttaa tosi pitkällä aikavälillä, eli jos mä ajatellaan vaikka kymmenen vuosien periodeja, niin investoin nyt näihin, voi olla niin kuin äärimmäisen kannattavia meidän yhteiskunnalla. Mutta sitten taas toisaalta nyt tämä akuutti tilanne ja tämä niin massiivinen lainautto voi asettaa kuitenkin tämmöisen niin lyhyen aikavälin paineen, mikä on sitä aika kova. Ja jos se niin kuin ikään kuin purkautuu, niin sitten me ei ikinä päästä nauttimaan näistä pitkäaikavälin hedelmistä. Niin miten niin kuin hallituksessa on ajateltu tämä dynamiikka sitten, että mikä mun käsitys just on, niin monet hallituksen tavoitteet on tosi hyviä pitkällä aikavälillä, mutta sitten lyhyellä aikavälillä on ne niin haastavimmat kysymykset, niin miten, miten tätä on lähty sitten takla? Mutta eikö ilmastonmuutosta pitäisi ratkaista jo nyt, eikä kymmenen vuoden päästä? että, että Siinä mielessä mun mielestä se on erittäin ajankohtaista. Jos ajattelee koronaepidemiaakin, niin, niin on äh, sellaisia tietoja, että myös biodiversiteettikriisi on siihen äh, linkittynyt, että, että erilaiset taudit leviävät. Me niin kärsitään monella tavalla jo nyt ilmastonmuutoksen seurauksista, että se on sillä tavalla akuutti asia, eikä, Oks, eikä sitten kymmenen no se päästä. palkinto tulee sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä, että vaikka sitä työtä jouduttaisiin koko ajan tekemään, niin Onko niin. Leivi tästä on kysymystä, että et, et voiko about, niin näin, että jotta voidaan ä, ratkaista ilmastonmuutos ja biodiversiteettiin liittyviä ongelmia, niin meidän pitää ensin yhteiskuntana pysyä pystyssä. Eli tässä on niin kuin ikään kuin se niin kuin akuutin vaiheen ongelmanratkaisu ja sitten tämmöinen pitkän vaiheen ongelmanratkaisu. Tai toinen niin kuin vertauskuva, että, että jotta, jos mietitään nyt vaikka niin kuin ensiaputilannetta, niin ennen kuin lähdetään miettimään ää, luun murtumien korjaamista, niin pitää tyrehdyttää isot verenvuodot. Niin, kuin... niin ja tavallaan, ja enkä mä sano, että siis ne on niin kuin tärkeitä tehdä niitä pitkän aikavälin suuntaammin, mutta se mitä tavallaan mä en ole vielä niin paljon kuullut hallitukselta on just näin niin lyhyen aikavälin toimet, millä me saataisiin lyhyellä aikavälillä esimerkiksi sitä työllisyyttä nousua? No kyllähän tilanne oli ihan kohtuullinen ennen tätä koronakriisiä myös työllisyyden osalta ja, siihen mietittiin ja mietitään edelleen niitä ratkaisuja, jotka nyt sit osa niistä ei ole mahdollisia, kuten tämä, että me saataisiin juuri tällä hetkellä muualta kovin paljon lisää osaavaa työvoimaa et, et siinä mielessä toki moni asia on mennyt myös siihen akuutin kriisin ratkaisuun, kuten sitten nämä kaikki yrityksille ohjattavat tuet, että kyllä sitäkin toteutetaan. Ja sitten ajattelen, että et ihan yhtä lailla nyt voisi ajatella, että akuutisti ihmiset tarvitsevat mahdollisuuksia ja toivoa tulevasta myös koulutuksen osalta. Ja itse tein siitä aloitteen, että me tarvittaisiin myös tämmöinen koulutuspaketti, jossa ohjataan lisäkoulutusmahdollisuuksia kaikille ihmisille, jotka siihen haluavat tarttua ja jotka ovat lomautettuna tai heillä on nyt juuri mahdollisuus kartuttaa osaamista. Ihan tämän kriisin jälkeenkin löytyy aloja, jossa on työvoimapula ja nytkin on aloja, jossa on työvoimapula. Että pienenä maana uskon, että jos me pystytään ohjaamaan oikeisiin globaalia kysyntää edelleen niin kuin nauttiviin toimialoihin meidän osaamista ja meidän resursseja, niin meillä ei siinä mielessä ole hätää myöskään niin kuin pitkällä tai lyhyellä, lyhyellä aikavälillä. Että ehkä se isompi haaste on siinä, että, että, että miten me sitten globaalisti ilmastonmuutos ratkaistaan. Ja vaikka nyt sanotaan, että koronakriisi muuttaa paljon asioita, niin voi olla tietysti niinkin, että, että se ei valitettavasti muutakaan niin paljon asioita, vaan että ollaan sillä samalla uralla, että sitten kun taas voidaan lentää ympäri maailmaa, niin, se palautuu siihen, että siksi meidän pitäisi miettiä juuri nyt myös niitä ainakin keskipitkän aikavälin ratkaisuja, että miten me voidaan vaikka yöjunalla päästä Eurooppaan Suomestakin. Mm, joo, se on just näin ja henkilökohtaisen tasolla oli harmi, että me oltaisiin nimenomaan nyt perheenä kokeiltu tässä pääsiäisyhteydessä että kun oli jossain mun kymmenenvuotiailla poilla, joka harrastaa jollakin sailua, niin Gardajärvellä Italiassa <Sä> semmoinen suuri, Euroopan suuri jollakisa, niin piti mennä sinne just junalla, ja Botskilla. Ja, ja itse asiassa kyllä se aika helposti Interrein lippu käyttäen, niin onnistuukin, mutta me ei, mä en päässyt nyt verifioimaan tätä, koska tämä harmi <tä <tä tietysti tota peruutui koko homma, mutta ehkä sitten ensi vuonna. Ja, ja tota, sinänsä muuten täytyy toivoa, että esimerkiksi Euroopan lentoliikenne vähenee pysyvästi, koska luulisi nyt, että nämä etäkokoukset tulee sillä lailla niin kuin läpi, että, että me joudutaan jokainen nousemaan sen kynnyksen yli, että meilläkin niin kuin eduskuntaryhmä 38 ihmistä keski-ikä yli 50 vuotta, niin ei kaksi kuukautta sitten olisi voinut kuvitellakaan, että Teamsissa hoidetaan koko ryhmäkokous, niin kuin just ennen tänne lähetykseenkin tuloa tehtiin, ja, ja en mä usko, että me täysin palataan siitä koskaan, ja, ja ei toivottavasti muuallakaan. Tuossa muutama juttu, kun sä aloitit tästä arvokysymyksestä, niin Mun mielestä ehkä parhaiten meidän niin arvoja vapauden ja vastuun arvot on, on mulle ollut aina se syy, minkä takia mä oon politiikasta ollut kiinnostunut ja ne niin aika hyvin tulee esiin siinä, jos nyt verrataan kokoomuksen vaihtoehtobudjetti viime syksyltä sitten hallituksen talousarvioon. Ja keskeinen kysymys musta siinä on se, että, että hallitus ehkä yrittää ajatella ikään kuin vähempi osa auttamista vahvasti, mutta sitä tehdään niin kuin tulonsiirtoja lisäänä. Siellä oli yli puoli miljardia euroa työttömyysturvan toimeentulotuen eräiden muiden tukien lisäyksiä, kun taas me lähdetään koko ajan siitä, että se täytyisi pystyä se yksilön vapauden mukainen niin kuin tekemisen into ja itse omilla jalolla seisomisen mahdollisuus maksimoimaan ja, ja meidän vaihtoehtobudjetin esityksillä, jotka on varmasti myös kivuliaita ja rohkeita, mutta niillä eduskunnan tietopalvelun laskelman mukaan ne on 30 000 ihmistä saadaan, olisi, olisi tullut työ töihin enemmän kuin tällä mallilla. Ja, ja Hallituksen budjetista taas, kun tuossa puhuttiin, että työllisyys näytti olevan hyvällä mallilla ennen koronakriisiä, niin tietopalvelu laski, että se noin 5 000 ihmisellä olisi vähentänyt työssä olevien määrää. Eli tavallaan, että parannetaanko ihmisten asemaa niin kuin jakamalla muilta kerättäviä verorahoja passiivisiin tulonsiirtoihin vai yritetäänkö maksimoida niiden ihmisten määrä, jotka pääsee seisomaan omille jaloille. Ja tämä liittyy nyt siihen, niin siihen, yksilön vapauden, että lähtökohtaisesti yksilö olisi vapaa toteuttamaan itse omia unelmiaan ja myöskin, että yksilö, yksilölle kuuluu ne hedelmät lähtökohtaisesti. Mutta totta kai me lähdetään myös siitä, että vastuuseen kuuluu se heikoimmista huolehtiminen, jos joku ei pysty, niin pitää huolehtia, että me ollaan yhtenäinen yhteiskunta eikä mitään suunnattomia eroja haluta. Mutta tämä on niin kuin se arvo, arvo peruslähtökohta ja, ja kyllä tässä vähän tietysti ehkä mitä haittaa tässä lyhyen tähtäimen tekojen ja tavoitteiden välillä, niin se, Haaste mun mielestä suhteellisen objektiivisesti sanoen on, että kyllä hallitusohjelmassa on niin kuin hyviä pitkän aikavälin tavoitteita esimerkiksi ilmastokysymyksissä, mutta sit toisaalta niin toistaiseksi ei nyt voisi sanoa, että ennen tätä koronasotaa ei ainakaan ehditty tehdä selkeitä päätöksiä, jotka olisi ollut yksikään sen merkittävämpiä kuin esimerkiksi mitä edellisellä kaudella jo kivihiilikielto, jota vahvasti olin silloin ajamassa ja aloitetta tekemässä tehtiin ja, ja on, niin juututtu tavallaan aika monen kiistelyyn myöskin näistä lyhyen aikavälin päätöksistä, mutta sekin on osittain ymmärrettävä, koska hallitus kokoonpano on, on, keskusta ja vihreät vastapuoleina näissä asioissa ja, ja nyt on tietysti vähän harmikin, että tämä kehysriihi, jonka piti olla sellainen paikka, missä, missä hallitus sitten selkeyttää linjansa ilmastotoimissa, niin nyt se, nyt se, asia tietysti väistämättä ja ymmärrettävästi jäi, jäi tästä koronakriisin jalkoihin viime viikolla, mutta siihen varmasti sitten budjettiriihessä palataan ja tässäkin kohtaa sanoisin, että totta että niin kai myöskin, tämä nyt on ikävästi sanottu, mutta vähän niin kuin panttivankeja muiden hallituspuolueiden lempilapsista, koska kyllä se kuitenkin on niin, että siellä jokainen tasapainoisesti jotain saa eteenpäin ja, ja tota, nämä ilmastotavoitteet ei ole missään nimessä nyt valmiita ja niissä täytyy olla sitten muiden puolueiden panttivankeja, että, että tota, he sitten niitä päästävät, päästävät eteenpäin myöskin tuossa kontekstissa. Tuosta koulutuksesta ja tutkimuksesta mä on ihan samaa mieltä ja meidän, myöskin me vaihtoehtobudjetissa ohjattiin selvästi enemmän pysyviä menolisäyksiä koulutukseen ja tutkimukseen kuin mitä hallitus oli omassaan ja, ja mitä oppivelvollisuutta tulee, niin siinä se meidän kysymysmerkki on vaan se, että kun käytännössä se oppivelvollisuus tarkoittaisi, että 200 miljoonaa euroa vuodessa laitettaisiin rahaa siihen, että, että meidän munia tyyppisten perheiden lapset saa ilmaiset koulukirjat ja oppimateriaalit lukiossa ja ammattikoulussa, niin se ei meidän minkään analyysin perusteella ole se tehokkain tapa pitää syrjäytymisvaarassa olevia nuoria ammattikoulussa tai lukiossa kiinni, vaan että pitäisi mieluummin panostaa niin kuin ysiluokan totta oppilaanohjaukseen ja tukiopetukseen, jotta sieltä pääsisi porukka. Ja myöskin tietysti ammattikoulujen Tässä on niinku siitä kysymys, että katsotaanko rehellisesti, että mistä se on kiinni. Yleensä se ei kuitenkaan useimmissa tapauksissa ole oppimateriaalista kiinni, vaan se on elämänhallinnasta ja motivaatiosta, että, että pysyykö siellä, siellä kyydissä. Joo, no ensinnäkin tuohon vaihtoehtobudjettiin siinä oli kokoomuksellakin hyviä tavoitteita, joitakin Jota, jotka allekirjoitan joistakin eri mieltä, mutta äh, kyllähän siinä käytiin aika iso debatti niistä eduskunnan tietopalvelun laskelmista ja, ja tota, että missä määrin ne tavoitti ihan koko, koko äh, todellisuuden, mutta toki arvioita, jo, joita, joita olitte tilanneet työllisyydestä. Ja sitten jos ajattelee tätä opinvelvollisuuskysymystä, niin kyllä universaalit palvelut on sellainen pohjoismaisen hyvinvointiyhteiskunnan vahvuus, jossa nyt koulutuskin on yhtä lailla peruskoulumaksuton kaikille, vaikka tuloista riippumatta, vaikka olisi hyvä tuloinenkin. Että sehän myös on sellainen perusta sille, että meillä ei lapset eri perhetaustasta riippuen ole, ole sit lähtökohtaisesti vaikkapa eri koulujärjestelmän piirissä, niin kuin joissakin maissa on, on hyvin selkeästi esimerkiksi julkiset ja yksityiset koulut. Ja, ja Tämä on varmasti sellainen hyvä periaate, mistä kannattaa pitää kiinni. Myös kirjastot ovat maksuttomia, myös hyvätuloisille ihmisille ja, ja en näe mitään ristiriitaa tässä, että jos oppimateriaalit myös sitten lukio- tai ammattikoulussa, ammatillisissa oppilaitoksissa ovat maksuttomia, niin siitä olisi jotakin haittaa. Päinvastoin kyllähän se on myös viesti lapsille ja nuorille, heidän perheille, että, että tämä on mahdollista. Jotkuthan jo niin kuin tavallaan tekevät niitä valintoja ennakkoon sen myötä, että mitä he olettavat vaikka koulutuksen maksaman et, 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 ei tässä enää mitään niin ristiriitaa tai tota haastetta. Toki tämäkin on kustannuskysymys, mutta sitten kannattaa pohtia, että onko, ne, onko esimerkiksi koulutus sellainen, johon todella kannattaakin investoida. Ja mulla ei ole niin periaatteellisesti myöskään sitä vastaan, etteikö opiulun ikä voisi olla 18, kun se nyt on 15, niin kuin täällä ajatellaan peruskoulun historiaa ja muuta. Mutta nyt se vaan se konkreettinen kysymys, mihin te joudutte elokuussa viimeistään, että onko mieluummin uhrattavaa tuhannen ammattikouluopettajan lisäys, joka oli nyt sieltä kertaluontoisista rahoista tehtynä, joka kulmunin mukaan ei ole voimassa, vai se, että 200 miljoonalla ostetaan koulukirjoja myös pärjäävien perheiden lapsille, tai sitten hoitajamitotuksen nosto niin kuin siihen, mitä on aiemmin katsottu, että olisi mahdollisuutta. Että, että tavallaan näitähän joudutaan laittaa sitten keskenään vaakakupia. Tässä suhteessa silloin niin kuin meidän on helppo tehdä se valinta, että kyllä ne tuhat ammattikouluopettajaa ja peruskoulun opinto-ohjaus olisi tehokkaammin niin kuin niitä syrjäytymisvaarassa olevia auttavia asioita kuin se oppimateriaalien kustantaminen kaikille myös toisella asteella, että priorisointia. Tällaisia valintoja on tehty, että hyvin nopeasti lisättiin ammatillisten oppilaitosten opettajaresurssia kun taas sitten, kun totesit, että teillä on hyvin helppo tehdä, niin viime kaudella ei ollut hyvin helppo tehdä, vaan viime kaudella tehtiin hyvin paljon leikkauksia taas sitten esimerkiksi ammatillista oppilaitoksista. Joo, mutta nythän sitä ei ole rahoitettu vielä sitä tuhannen opettajan lisäystä, että siihen kulmuni tulee hakemaan teiltä 80 miljoonaa rahaa ilmeisesti elokuussa, jos ei kerran kakkoskorjo enää voimassa. Mutta katsotaan, on, niin se... on, on jo lisätty. Niin kuin... <laughs> Joo, mutta siis se piti rahoittaa sillä omaisuusmyynnillä. Opettajaresurssia. Kyllä, rahat on laitettu tuohon, mutta rahaa ei ole tullut sieltä, siis tuloja ei ole. Mutta vielä, siis nämä prioriteetit, Meillä oli yksi yttö, mistä me puhuttiin Levi just ennen tätä lähetystä, liittyen vielä siihen heikompien tukemiseen. Eli edes, joo, joo. haluatko heittää sen? Niin, no, niin, siis se ajatus tavallaan, että miten, no tuossa vähän sanoit, että palvelut on niin kuin, että se on niin kuin kannatettava, että palvelut on niin kuin universaaleja. Ja no sitten siihen tietysti voisi heittää semmoisen, tämä menee vähän filosofiseksi ajatukseksi, mutta sitten taas, että kun puhutaan rahasta, niin ajatellaan, että tulonsiirtoja tulisi just niin kuin heikoimmille heikommassa asemassa oleville niin kuin, kohdentaa. Ja tota, niin, sitten tästä ehkä silloin, niin miten sitten nyt hallitus on tässä tilanteessa, niin kuin, tai oletteko te vielä ehtinyt sinne asti, että, et miten tämä vaikuttaa niin kuin, eri ihmisryhmiä, nimenomaan niin kuin, ehkä heikommassa asemassa oleviin tämä kriisi, ja miten niin kuin, onko toimia niin kuin, tehty jotain tämmöistä niin vaikutusarviointia vielä, vai ollaanko vasta menossa, että miten tämä esimerkiksi niin kuin, voisi olla, että kun eri ikäryhmät, eri sukupuolet, vaikka maahanmuuttajataustiset ihmiset, niin kuin erilaiset ihmisryhmät, niin onko tämmöistä analyysiä vielä tehty tästä kriisin mahdollisista vaikutuksista? Kriisi varmasti kohtelee eri lailla eri, eri asemassa olevia ihmisiä, kuten kriiseillä on tapana ja, ja niin kuin esimerkiksi just on suuri huoli lapsista, jotka ovat sellaisissa olosuhteissa, ettei välttämättä saa tukea siellä kotikoulussa – tai jotka eivät ole varhaiskasvatuksen piirissä, että miten, miten heillä menee ja halutaan varmistaa, että myös tämän kriisin keskellä esimerkiksi lastensuojeluresurssit ovat sellaiset, että, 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 että pärjätään ja, ja ollaan myös tukemassa kuntakenttää, että kun, kunnat voi tätä työtä jatkaa. Se on äärimmäisen tärkeää ja olisi tärkeää, että Etäopetus toimii ja etäopetuksessa tuki lapsille toimii myös ja sitä ollaan painotettu myös, että koulutus ei ole sitä, että vanhemmat hoitavat koulun, vaan että meillä on edelleenkin oikeus oppimiseen ja, ja opiskelijoita, lapsia tuetaan myös koulun suunnalta riittävästi ja opettajathan on, on tässä venynyt ihan, ihan valtavasti niin kuin moni muukin ammattiryhmä, jotka on joutunut ihan yhtäkkiä tekemään digiloikan ja jotenkin pärjäämään tässä tilanteessa, joka on valtava vaativa, mutta et, niin kuin Kai tossa totesi aikaisemmin, niin kyllähän tässä on myös ehkä sitten jotain hyötyäkin ollut tästä kriisistä, että on pystytty vaikka etäkokouksia järjestämään, joka sitten toivon mukaan vähentää lentoliikennettä turhista päivämatkoista. Sitten toki niin kuin ihmiset, jotka, joilla ei ole vakituista asuntoa on tässä kovilla, on, on erilaisia ihmisiä, jotka on tarvisi sitä vaikka fysioterapiatukea, jotka ei voi saada välttämättä samalla tavalla sitä lähipalvelua ja sitten suuri huoli myös kiireettömistä lääkäriajoista ja, ja terveydenhuollosta, koska nyt aika paljon on jouduttu sit sitä siirtämään, että et sen takia näitä kaikkia menolisäyksiä tehdään, että me voidaan varmistaa sitten tuki myös, myös tämän koronakriisin ulkopuolisiin haasteisiin ja ikäihmiset toki on, on, varmasti kaikilla huolena, että, että miten, miten he pärjäävät, että, että jos, jos joutuu olemaan pitkään eristyksissä, niin kyllähän sillä voi olla niin kuin liikunnallisiin haasteisiin sit vaikuttavia tekijöitä. Sit voi olla, että, että mielenterveys monellakin on, on koetuksella, että kaikkeen tähän halutaan ehdottomasti tarjota tukea. Sitten ehkä voisi ajatella, että niin sellaisilla ihmisillä, joilla menee normaalisti ihan hyvin, niin, niin itse asiassa tämä kriisi myös osuu moneen, moneen ihmiseen, jolla on ollut se varma työ tähän asti. Et, et, et siinä mielessä on, on tosi tärkeää muistaa sekin, ihmisillä on isoja asuntolainoja, miten pärjätään nyt, on tosi tärkeää, että, että pankit myöntää lyhennysvapaita esimerkiksi ja, ja ihmisillä on se riittävä tukia ja, ja työttömyyskorvaus sitten sen tilanteen osuessa omalle kohdalle. Entä mitä sitten taas, jos vielä mietitään, mietitään näitä rahankäytön, priorisointeja, ja just tämä vähän liittyy silleen, niin kuin nämä heikommassa, heikommassa, asemassa, heikommassa asemassa, olevat versus sitten, joilla menee paremmin, niin jos ajatellaan sitten taas globaalilla tasolla, niin mikä on vihreiden ja kokoomuksen taas sitten näkökulmat siihen, että kuinka et kuin, että kuinka paljon Suomen tällä hetkellä pitää sit tukea muita maita ja kuinka paljon Suomen sit taas pitää keskittyä omista kansalaisistaan huolehtimiseen. Niin, ensinnäkin tuosta äsken muuten, että jos nyt siihen vaan yhden konkreettisen lisän tästä heikommassa esimerkiksi olevien perheiden ja syrjäytymisriskin osalta, että kyllähän tässä suhteessa olisi tietysti hirveän hienoa, jos me löydetään turvallinen tapa, että koululaiset voisivat palata edes muutamaksi viikoksi ennen kesälomia kouluun, koska tota, valitettavasti on näin, että, että, on liian monta sellaista lasta, joita ei nyt oikeastaan saada edes tavoitettua, jos, jos vanhemmat ei ole, ei ole niin kuin ikään kuin tehtäviensä tasalla, voisi sanoa näin, ja, ja, ja tota, siellä on muita ongelmia, ja, ja, koulu on kuitenkin ollut yksi sellainen ankkuri niin monelle tällaisista lapsista, että saataisiin ennen kesää kiinni. Mutta tästä kehitysyhteistyöstä, niin siis mä toimin edellishallituksessa tuota, Melkein kaksi vuotta kehitysyhteistyöstä vastaavana ministerinäkin, että sikäli teema, teema on niin tuttuja, me, me ollaan yhtä mieltä siitä, että kyllähän Suomen kannattaa ja on oikein satsata vauraana länsimaana kehityksen parantamiseen köyhimmissä maissa. Sanoisin, että mun mielestä se työ, jota pitäisi edelleen tehdä ja tiedänkin, että kyllä seuraajakollegani Ville Skinnarista samalla tavalla ajattelee on, että meidän kannattaa pienenä maana myös keskittyä niin kuin muutamaan aivan erityiseen teemaan, jossa me ollaan oikeasti osataan hoitaa niitä hommia, koska kehitysyhteistyötäkin voi olla niin tehotonta ja tehokasta ja mun se on aika luonteva meillä on siis naisten ja tyttöjen koulutus ja sitten seksuaalilisääntymisterveys ja oikeudet, jolla on myös siis semmoinen niin ehkä itsekäskin funktio, että, että semmoiset yhteiskunnat, joissa nyt naiset ja tytöt vahvistuu, tulee koulutetuiksi, ne myöskin tyypillisesti – muodostuu niin kuin vakaampaan suuntaan. Syntyvyys alenee nopeammin väestöräjähdyksen kannalta, joka on tietysti koko tämän niin globaalin – ilmastokatastrofin ja ilmastopakolaisuuden kannalta ihan keskeinen kysymys ja biodiversiteetin kestävyyden kannalta, mutta että sellaiseen niin kuin alueisiin keskittymällä me pystytään musta usein ehkä tehokkaamminkin parantamaan asioita kuin meillä on pikkusen ollut sitä ymmärrettävää traditiota, että vaikka ollaan pieni maa, niin on, on niin kuin hyvin moneen asiaan. Ja, ja, niitä rönsyjä on, kuulkaa, hyvin vaikea sitten katkoa nopeassa tahdissa, koska virkamiehillä on valtavasti perusteluita aina kullekin kohdemaalle ja kullekin projektille, mutta, mutta tämä. Ja sitten myös se, missä mun mielestä meidän pitäisi olla vähän rohkeampi, että meillä on ehkä ollut vähän sellaista traditiota menne vuosikymmenillä, että kehitysyhteistyö ja kauppa on täysin erillään ja, ja, ja tota, on noloa niin kuin auttaa suomalaisyrityksiä jollekin markkinalle jonkun vaikka vesihuoltoprojektin yhteydessä ja, ja se, mitä itse koitin ministerinä voimakkaasti kääntää ruoria on se, että ei, että kyllä se on ehdottomasti hyvä, jos me nähdään niin win-win juttuja, että suomalaisyritykset voi olla toteuttamassa vaikkapa puhtaa energiatekniikan tai vesitekniikan tai vaikkapa koulutuksen asioita ja on oikein niin kuin pistää sijoitusmuotosta halvempaa rahoitusta niille yrityksille, jotka tulee kehitysyhteistyöhankkeeseen mukaan ja, ja tota, näitä instrumentteja käyttäisin. Ja usein ne saattaa tuottaa myös semmoista kestävämpää muutosta, kun sinne sit tulee liiketoimintaa paikalle kuin mitä semmoinen kannettu vesi, jolla on välillä se valitettava luonne, että kannettu vesi ei aina kovin helposti kaivossa pysy. Varmasti ei ole erilaisia prioriteetteja, kun puhuit esimerkiksi koulutuksesta ja, ja naisten aseman parantamisesta, parantamisessa, niin ei, ei, olla eri linjoilla. Mun mielestä komissaari Urpilainen kanssa kommentoi hyvin, hyvin, tätä asiaa, että toki nyt sitten myös koronakriisin seurauksena on, on painopistealueita muutettu osittain, että joitakin sellaisia hankkeita Afrikassa ollaan siirretty ja ollaan siirtämässä, jotka ei ole ihan akuutteja ja nyt sitten yritetään myös jeesata koronakriisin osalta sellaisia maita, joilla ei ole terveydenhuollon resurssit riittäviä sen ratkaisemisessa ja siinähän nyt on oikein hyvä esimerkki siitä tai surullinen esimerkki siitä, että meillä tämän kaltainen epidemia niin leviää koko maailmaan ja jos meistä ratkaista niissä maissa, joille ei ole vaikkapa terveydenhuollon osalta siihen resursseja itsellään, niin Kyllä se sitten täälläkin näkyy ennen pitkään arvioiden mukaan ainakin sitten tässä seuraavassa aallossa, joka, joka saattaa sitten tulla jostakin muualta, vaikka me saataisiin Suomessa tilanne haltuun. Niin siinäkin mielessä tässä näkee, että miten riippuvaisia me ollaan koko maailmasta. Ja tämä tietysti ilmastonmuutoksen osalta kans on hyvä huomio siinä mielessä, että, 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 että ihan samassa veneessä ollaan ja ehkä sitä ei aina käsitetä. Nyt. No, nyt on puhuttu jo niin monesta aiheesta. Että... Nyt kello on sen verran paljon, että pistetään pakettiin. Kiitoksia oikein paljon meille molemmille vieraille. Kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille. Ja muistakaa laittaa kommenttia, jos katsoitte tätä YouTubessa. Jos kuuntelitte podcastia, niin kommentoikaa Twitterissä tai Facebookissa tai Instagramissa. Joo, kiitos munkin paljon. Moi moi.